Mitä me tänään tehtäis? Jaa, ei oo. Mitä sä lähdit kameran kanssa? Mä en tiedä. Minä yritän säätää. Minulla on hyvin minulla on vakavia pakkomielteitä. Olen tullut huomannut Säätämisen kanssa. Ei sillä ei säätäminen, vaan säätäminen. Ei oo kyllä ikinä niinkö naaraskattia nähnyt, ei sen puoleen. No. Olen mitä? Ei kun siis mitä? Uroksi olen. Mitä? Ei! Mistä? Olen nähnyt, mutta en niin kuin nähnyt, jos tiedät mitä tarkoitan. Aha, en tiedä. Aha, No joo. joo. No Mulla mitä? sulla on se penkkilaukku! No ei se tarkoita, että... Ei. No käyttähän... No, mutta siis käyttähän jotkut miehet naisten aluspöksyjäkin. Näin olen kuullut. Näin olen kuullut. Ai, näinkö on asiat? Näin olen kuullut. Niin, juu, mitkäs pöksyt sulla jalassa? Minulla ei ole pöksyjä. My eyes! Siis joo, siis no, se on vähän awkward siis. Ei toimi, onks tää siis... Mitä sä teet? Shit. Mitä? Siis tää kuvaa jo. Oh? Miksi ei mulle kerrottu? Siis poikki! Siis poikki!